Janne Ilmari Porkka. Täten nimitän sinut Samuli Vasalan juoksukoulun maraton oppilaaksi. Ole hyvä ja ota haaste vastaan urheilullisella kädenpuristuksella. Samuli Johannes Vasala. Otan maraton haasteen vastaan. No, onko sulla se puolimaraton nyt pisin lenkki, mitä sä oot ikinä juossa? En ole ikinä juossut pidempään. Eli sitten tässä 33 kilsan kohdalla sä oot niinku semmoisessa paikassa, mitä sä et ole ikinä kokenut. Niin, mutta hei, kuinka pitkiä lenkkiä me ruvetaan nyt sitten tekemään? No, aluksi pysytään semmoisessa samanlaisessa ohjelmassa kuin mitä sulla oli tuossa niinku puolimaratoni ennen. Mutta sitten meidän täytyy niinku tiivistää ohjelmaa siinä 3 kuukautta ennen maraton tavoitetta, ennen noin 3 kuukautta, niin että sä ruvet ottaa selkeästi pidempiä juoksuharjoitteet, sen mukaan pitkiä lenkkiä, aluksi 20, parikymppiä, jopa 25 kilometriä ennen maratonia täytyy yrittää pystyä. Et semmoinen 24-25 kilometriä sun täytyy kyllä pystyä juosta. Eikö siinä täytyy olla sitten jo vähän jotain juotavia mukana, mitä heittelee ja muuta? Että... Joo, niihin sitten paneudutaan silloin, mutta ekana opetellaan juoksemaan, haetaan se kuntopohja ja sitten ruvetaan hienot säätämään.